usko. Tietysti jotkut työt on jonkun näköisiksi tilapäisiksi klassikoiksi väitetty, mutta se on niinku niitä. Nyt on joka, no, yksi valaisin 80-luvun loppupuolelta ehkä joitain mun veistoksia, mutta eikä se nyt ole kai saa olla saatana mikään tavoite, että ruvetaan klassikota tekemään, kun pitäisi tehdä mitä niinku haluaa ja mitä niinku tuntee. Semmoista, siis ympäristösuunnittelija, niin kai koko haaste ja se kiinnostus pitäisi olla ihan siinä, että osaat sä tehdä jotain niinku tämmöisen ihmisen arkipäivällä, joka ei ole sun ammatissa. Oot sä iloinen siitä, että sulla on niinku mun tekemä sytkäri esimerkiksi? Mä en nyt ole sytkäri tehnyt kylläkään, mutta niinku esimerkkinä. Se on muu maailma, joka päättää, onko ne klassikoita tai se. Nyt riippuu niin helvetin monesta asiasta. Sä oot ollut tämmönen paha poika jo kouluaikana, niin nukkunut koulussa ja kopioinut kouluavaimia, että oot päässyt sinne tekemään juttuja. Nyt mä annan sulle tilaisuuden korjata yhden tällaisen ennakkoluulon, joka paistaa läpi kaikista jutuista, mitä susta tehdään, eli tämä liian positiivinen julkisuusimako. Aha. Niiden mukaan Stefan Lindfors pitää itseään taiteellisella tasolla ylivoimaisena. Ja se on nyt ihan paskaa. Se on ihan kama. Mä ymmärrän, että toi on tuommoista näkemyssä saattaa olla, että hei. Toinen väite, mikä näistä löytyy, aha, että Stefan Lindforsille oma työ on koko maailma. Ei ollenkaan. Mä äsken sanoin tuossa, eikö mä sanonut tämän meidän 8 minuutin alussa ihan, että mä pidän ihan kyseenalaisena tämä koko touhu. Mutta jokaisen meidän pitää jotain tehdä. Ja jos sitten muu maailma on sitä mieltä, että nämä työt on ollut jossain mielessä merkittäviä, niin miksi vaihtaa alaa silloin? Jos kuinka suuri niin osuus sillä loppujen lopuksi medialla sitten on taiteilijan elämässä tai siinä, että sä ylipäätään pötkit pitää? No osittain kai se riippuu siitä vähän, että mitä sinä haluaa. Että haluat sä itse, niin kuin haluat sä näyttää sun vaatteita vaatekomerossa tai reseptejä. Mut yhdellä tasollahan sillä on tietysti merkitys, eli että ilman mediaa, niin kuka muualla maailmassa tietää, mitä sä oot tehnyt? Jos ei niin kuin sä voit olla kuin helvetin hyvä jossain Hongkongissa, jos ei ole mitään kuvia tai mitä mikä menee jakeluun, niin miten mä täällä tiedän, jos mulla on museo esimerkiksi Suomessa. Mistä mä tiedän, niin kuin, mistä mä löydän sen tyypin sieltä toiselta puolelta, jos mä en lue jostain. No, sen voi kuulla joltain, mutta se on niin kuin yhtä hutera pohja. Eli tästä ikävästä pakkopaidasta kärsii jokainen, joka haluaa äänensä ja työnsä kuuluviin. Mutta Stefan Lindfors jatkaa kohta myöhemmin tupakka-aiheesta, eli akupunktiosta. Stefan Lindfors aikoo irrottautua näistä ikävistä. Ei kun en mä kuulemma pääse. Pitääkö mun katsoa kameraa? Vaikka millä, eihän tää tuu mihinkään, hei. Ootko yrittänyt koskaan lopettaa röökipalkoa? En. Ei oo tarvetta ollut vielä. Katsotaan. No, mä oon joskus aikoinaan, kun mä oon näitä odottanut, mä oon niinku tehnyt vakana aikomuksen, että nyt loppu, se on kestänyt noin vuorokauden. No, mä olin 2 vuotta polttamatta. Siitä rupesi paino nousemaan liikaa, niin mä aloitin uudestaan. Mä söin makeisia sen röykiasemasta. Amazonia on hyvä ohjelma. Asi. Sitten kun purkat loppuivat, sit rupesi tekemään tupakkamieli. Hammaudun raskaaksi, silleen mä lopetin ainakin vähäksi aikaa, sitten aloitin uudestaan. Kyllä on välillä ollut pientä lakkoa, mutta no mä oon niitä laastareita yrittänyt, niillä nikotiinin astareilla, mutta ei se onnistunut. Mä oon polttanut niin kauan, että jonkohan mä poltan loppuun astikin. Millä eri keinoin? No mä oon yrittänyt polttaa, tai siis olla polttamatta ihan vaan polttamatta. Ja sitten sen lisäksi mä oon syönyt purukumia, plus että mä oon käyttänyt sitä ja laastariakin. Mä oon kyllä yrittänyt niinku kaiken mahdollisin keinoin. Nuuskan käytön, no kuule, siihen on monenlaisia ohjelmia. Yksi hyvä keino on käyttää 20 denimin sukkahousujen sisälle laittaa kuule nuuska. Millä tavalla sä oot yrittänyt lopettaa?
Olen tietenkin yrittänyt lopettaa, mutta eihän sitä voi muuten lopettaa, jos ei ensin pane sitä nuuskaa sukkausin sisälle. Eli saa ensin alkuun niin vähemmän sitä nikotiinia huuliin. Eli tämä on vain pirkkaniksi tämä, mutta tämä on plagioitua. Mutta se on tosiaan ongelmallinen kyllä tämä nuuskan käytön lopettaminen, koska sen on jo Suomen valtiovalta lopettanut Suomesta. Että sitä täytyy hakea sitten Pajalasta, niin naapurista, Ruotsista. Vaikuttaa siltä, että tupakan poltto on yksi niistä paheista, joita yritetään lopettaa vaikka millä keinoin. Ja akupunktio saattaa olla yksi tapa yrittää päästä savukkeesta eroon. Mulla on täällä vieraana akupunktion hoitajaksi, kun häntä tituleeraisin, Timo Aro. Tervetuloa. Kiitti. Kerros, onko se akupunktiosta hoitoa, tai onko siitä apua, jos haluat lopettaa tupakan poltto? No itse siihen haluan lopettaa, niin sehän on jokaisen päässä. Mä teen itse niin selväksi, että mä haluan lopettaa tupakoon, niin sitten lopettaa sen. Mutta neulahoidon niin pyritään se ylimenovaihe saamaan, että sulle poistuisi ne mieltymykset siihen tai ne halut siihen tupakkaan. Mutta se päätös on niin henkisellä tasolla, se pitää saada siinä loppumaan. Ja sitten neuloilla jotain lopet ja erilaisilla muilla tekniikoilla. Yhdet on tietysti voi olla käyttää nikotiinit, laastareita ja muita vastaavia. Mutta neulat on erittäin hyviä. No, mitä sä pystyt näiden neulojen avulla tuottamaan ihmiskehoon niin, että se edes auttaa sitä, jos sä oot todella päättänyt, että nyt mä haluan vaikka röykistä eroon? Niin. No, kiinalaisen lääketieteessä tupakka perustuu siihen, että se on kuin ruokaa ja se usein poistaa nälän tunnetta. Mutta kiinalaisen lääketieteessä on paljon semmoisia asioita, mitä ei voida niin kuin selittää vielä tällä hetkellä länsimaisen lääketieteen tai koululääketieteen keinoin. Siinä on olemassa tietynlaisia selitysmallia kiinalaisen lääketieteessä. Ja osa on suoraan kokemusperäisesti, että näin kun on tehty, niin on tapahtunut tämmöinen vaikutus. Siellä puhutaan tsiin-kierroista ja energiankierroista ja tämmöisistä jutuista, mutta ehkä tämä aika ei välttämättä riitä niiden läpikäymiseen. Niin, eli termistö on aika laaja. Termistö on laaja, joo. Mitä akupunktiolla sit voidaan hoitaa? No, akupunktiolla voidaan hoitaa WHO:n mukaan, niin 40... Mikä on WHO, anteeksi? Tämä kansainvälinen tämä terveysjärjestö. Just. Ja sillä voidaan hoitaa 47 sairautta siten, että se saadaan 80-90% paraneminen aikaan. Ja silloin aikana, kun mä opiskelin Kiinassa, niin siellä ne laski, että siihen tulee noin 100 sairautta, että saadaan hyvät tulokset. Mutta sitä voidaan käyttää yli 400 sairaudessa siten, että sillä saadaan hyvät tulokset aikaan ja voidaan kiihdyttää esimerkiksi paranemisprosesseja ja tämmöisiä. No, sun oppi-isänä on ollut muun muassa kiinalaistohtori Liu Baoyang. Joo, nykyään professori. Joka on hoitanut muun muassa kahta suomalaista aivosyöpäpotilasta. Joo. Eli ootko sitä mieltä, että akupunktio soveltuu sit ihan minkä tahansa vaivan hoitoon, lähtien siis syövästä, jalkakivuista? No, se täytyy muistaa, että ei ole olemassa autuaaksi tekevää lääketiedettä. Ei koululääketiedettä, ei mitään vaihtoehtoista lääketiedettä. Pitää löytää aina sillä hetkellä, kun tulee hoidettava ja sillä on joku sairaus, niin pitää löytää sille oikea tie, mitä se kun lähtee kulkemaan, minkälaista terveyspolkua se lähtee kulkemaan. Sitten ohjata se silleen. Akupunktiolla on erittäin hyviä vaikutuksia monissa jutuissa, mutta ei se kilpaile esimerkiksi vaikka kirurgian kanssa. Ne toimii erittäin hienosti omalla alallaan ja me yritetään toimia omalla alallaan mahdollisimman hyvin. Ja sieltä etsitään tai valikoidaan tai sanotaan hoidettavalle, että tähän sairauteen akupunkti ei ole hyvä. Mutta siellä on myös erittäin hyviä, mihin saadaan erittäin nopeasti tuloksia aikaa tietyissä sairauksissa. Esimerkiksi kiputilojen hoito, mutta ei näin tälleen. Ei lääkärin asemassa ole vielä. Mikä mä oon hintasta? Jos se nyt pistetään tästä täällä lajitoverit taputtavat, kun herra eivät tohtori, itse uskaltaneeksi. Herra hoitaja laittaa nyt ne sitten. Laitetaan sulle tosta vielä mikrofoni, niin voidaan sitten kysyä, että miltä susta tuntuu sitten myöhemmin. Jos mä oon vielä hereillä. Noni. Joo, jätetään teidät nyt laittamaan näitä. Mä menen katsoa, miten meidän toinen tohtori täällä jakselee.